Joo. Siinä on aika syvääkin. Varmaan toista kiviä siinä on. Aika hienoa tää, kun tässä on vettä. On paljon. Haluatko mennä uimaan? Ei oikein kanoitella katsoa, kun pääsit kyllä. Ja puuta ja... Täällä näkyy majavan jälkiä. Pistänyt puita poikki. Onko enää majavaa täällä? Ja se Liesijoki hiljalleen soljuu eteenpäin. Eikö ne kanoitilla pääse? Puita. Hirveä kasa vaahtoa. Hienon näköinen tuo joki. Pehmosta se on mahtava pehmo. Pumpu. Mä menen tonne. Saari Soljanen.
aurinko paistaa. Saarisoljesten taukopaikalla. Juotiin tuossa kahvit ja teet. Vähän leipää ja tämmöstä. Taas jaksaa vaeltaa. On aika paljon väkeä tuossa keittokatoksella. Ja muutama telttakin oli. Mahtavasti aurinko paistaa. Niin, se tekyttää niitä sienipaikkoja. Luulin, että mä sanoisin, että joo, siinä paikassa on. Mutta täällä ei ole kuule karttaa. Eikä tuonne oikein menemistäkään tuon kyllä. Sen verran vetistä uppoaa kyllä tuonne. Komean näköistä tämmöiset lampareet. Onko kärmestä vielä? No se kärmes oli silloin. Mahtavat värit tuossa suossa. Kun aurinko rupesi paistaa. Niin. Käydään tuolle päälle. Joo.